No niin, hyvää huomenta ja tervetuloa Muuntalkin ja SaaShopin yhteiseen webinaariin. Tänään meillä on aiheena CRM-dataan tiedolla johtaminen ja tullaan käymään läpi sitä, että ihan yleisesti, että miksi tämmöinen teema on tärkeä, mutta myös sitä, että mitä tapahtuu, kun puhelutieto yhdistetään CRM-dataan ja mitä siitä saadaan irti. Mun nimi on Joel Niskanen. Mä toimin tänään juontajana, olen Muuntalkilla ja toimin täällä myynnin parissa. Ja Raudan Lujiina asiantuntijana mulla on tänään mukana Junekse Sakke, meidän myyntijohtaja. Tervepä terve. Haluatko Sakke kertoa muutamalla sanalla jotain itsestäsi? Sakari Junes. No se oli tiivistä. Ja sitten meillä on SaaShopin puolelta Mirja Nieminen. Korjaa Mirja, jos mulla menee titteli väärin, mutta oliko se näin, että Customer Success Consultant? Joo, ihan oikein meni. Moikka ja huomenta munkin puolesta. Hyvä. Hei, lähdetään sukeltaa heti ton teeman pariin. Lähdetään liikkeelle semmoisella lämmittelykysymyksellä, että tänään puhutaan siis ajantasaisen SERMI-datan merkityksestä ja datan keräämisen automatisoimisesta. Niin onko tämä aihe ylipäätään tärkeä tai miksi se on tärkeä? Ottaako Sakke vaikka ensimmäisen kopin? Otan siis mielellään. Tämä on, sanotaanko, että on tämän suhteen, CRM-taustajärjestelmien suhteen niin kuin tehnyt varmaan kaikki mahdolliset väärät valinnat, mitä voi tehdä ja on löydetty sitä kautta sitten niin kuin oikeat, mitä kannattaa tehdä, miksi tehdään. Mutta jos puhutaan niin kuin CRM-ratkaisusta, niin on ehkä tärkeää miettiä sitä, että mikä tämä CRM itse asiassa on. Ja yksi tapa miettiä on sitä, kun se suomennetaan englanninkielisestä sanasta Customer Relation Management niin kuin tämmöiseksi asiakkuuden hallintatyökaluksi, niin mun mielestä se ehkä englanninkielinen termi, jos sen pilkkoo pienempiin osiin, niin paremmin kuvaa ikään kuin sen tehtävää, että jos splittaa sen customer on tietenkin asiakas ja relationship kuvaa suhdetta ja yhteyttä ja management johtamista, eli jos sen haluaa niin kuin suomentaa jollakin tavalla tämän mallin, tämän taustajärjestelmän tehtävän mahdollistaa kykyä ylläpitää yhteyttä asiakkaaseen ja mitä paremmin ikään kuin sitä yhteyttä ylläpidetään, niin sen kestävimpiä nämä asiakassuhteet on. Ja miksi tämä CRM on tärkeä, on siksi, että on olemassa jokin yksi yhteinen paikka, minne ikään kuin kaikki asiakastiedot ja asiakkaasta olevat tiedot päätyy, jotta yritys voisi toimia tehokkaammin ja tuottavammin ja järkevämmin ja asiakkaat pystyttäisiin palvella paremmin, jolla on suora vaikutus sekä työntekijä- että asiakaskokemukseen. Ihan loistava näkökulma ja nosto. Minkälaisia ajatuksia Mirjalla? No just oikeastaan samantyyppisiä, että se data on siellä jossain yhdessä paikkaa näistä asiakkaista siellä yrityksellä. Ne löytää sieltä sen historian, ne näkee mahdollisesti mitä sinne on aiottu ja mitä aiotaan asiakkaiden kanssa toimia. Niin se on todella tärkeää tietoa niin yritykselle kuin myyjillekin, että se on yhdessä selkeässä paikassa hyvin kirjattuna. Niin se myynti ja työn tekeminenkin helpottuu sillä. Kyllä. Asiakas kokee saumatonta palvelua ja työntekijän arki ei mene hirveän monimutkaiseksi ja vaikeaksi. Just näin. Jep. No lähdetään sitten ensin pilkkomaan tätä asiaa myyjän näkökulmasta. Sieltä ruohonjuuritasolta ja mahdollisimman tavallisesta arjesta. Miten teidän mielestäni, onko se CRM-data yleensä, kun pitkältihän se koostuu siitä, että myyjät syöttää tietoja talteen, niin onko se riittävän ajantasasta? Siis CRM, niin anteeksi vastaava. Niin, no itse mietin sitä, että siis se on enemmänkin siitä myyjän toimintatavoista usein kyse, että me nähdään paljon asiakkaita, jotka vasta ottaa sitä CRM:ää käyttöön, niin siellä asiakastieto on ollut usein tosi jakaantuneena ja hajaantuneena eri paikkoihin, ja se, että sitä aletaan tuomaan yhteen paikkaan, niin se voi tuoda semmoista vähän niin kuin
pelätään tätä muutosta, mikä on tullut, että pitää siitä tutusta turvallisesta mustasta vihosta luopua tai niistä muistilapuista, mitä siellä työpöydällä on, niin että se onkin siellä kaikkien nähtävillä tavallaan yhtäkkiä se tieto, niin se voi tuntua myyjistä vähän pelottavalta. Ja toinen on sitten usein tämmöinen kiireen tunne, mikä sitten, että kun tehdään sitä työtä, niin unohdetaan yksinkertaisesti sitten kirjata niitä sinne CRM:ään, jos se ei ole siinä auki. Kyllä. No miten sä oot paljon myyjien kanssa suoraan tekemisissä, niin mitkä sun mielestä on semmoisia syitä, että miksi myyjät ei tee niitä kirjauksia CRM:ään? Onko se niin kuin rehellistä laiskuutta vai onko se vaan niin vaikeaa ja raskasta? Mitkä jutut siinä on taustalla? No, jos rehellinen on, niin kyllä nokin osa syitä on. Semmoinen huonot toimintatavat ja laiskuus. Mutta enemmän mä kääntäisin ehkä niin kuin katseen siihen johtamiseen. Et mitä ylipäätään halutaan niin kuin tehdä ja halutaan mitata. Yleensä sitä saadaan, mitä mitataan. Ja yleensä tämmöiset, jos tavallaan ikään kuin tavoitteet ja miksi tehdään sitä, mitä tehdään, niin on ikään kuin epäselviä. Niin niitä oikein tehdäkään. Ja käytännössä myyjät, jos ei ne näe niille tekemilleen asioilleen ikään kuin hyötyä, niin harvoin sitä ikään kuin tehdäänkään, koska mä en tästä saa mitään, sen tyyppinen ajatus. Kyllä. Mutta parhaimmillaan CRM on nimenomaan silloin, kun se on ikään kuin kaikki tieto on läpinäkyvää ja kaikkien saatavilla, niin lopulta kaikki siitä hyötyy viime kädessä. Just näin, ja siis tiedän tietysti, kun tässä meidän organisaatiota paljon seurannut, että mehän yritetään aika paljon myyjille perustella sitä, että miten he itse hyötyvät siitä, kun Kyllä. pitävät sen CRM-dataa ajan tasalla. On, ja joskus tietenkin sekin, että jos mietitään, on tämmöinen karkea vertaus, että ihmiset ei välttämättä silti toimi rationaalisesti, niin kuin vaikka ne tietäisi. Niin kuin monista muista, niin kuin, että se vaatii johtajalta tosi paljon viikoittaista ikään kuin työtä, että saadaan piettyä tietokanta oikeassa, ikään kuin, että ne hoidetaan ne tehtävät. Kyllä. No mennään sitten vielä myyjän näkökulmasta siihen, että minkälaisia haasteita teidän mielestä myyjät kokee, jos se CRM-data ei ole ajan tasalla? Että miten ne haasteet näkyy myyjän arjessa ja menetetäänkö siellä jopa kauppaa sen takia? Minun mielestä tämä menee semmoiseen akseliin, semmoinen ihminen on örehtyväinen ja lehmä märehtiväinen osastolle, että sen seurauksena tulee tämmöiset ikään kuin inhimilliset virheet, ja ne inhimilliset virheet voidaan niin kuin mennä käytännössä tänne unohdusakselille, eli jonka seurauksena tulee sitten kaikki nämä ikään kuin vaikutukset, olkoon se sitten vaikkapa myynnilliset unohdukset, niin unohdetaan, kirjataan, niin jää kauppaa saamatta, lisää kauppaa saamatta. Sieltä joka on suora vaikutus, jos unohdetaan tehdä asioita, niin asiakaskokemukseen ja asiakaspoistumaan ja tehdään päällekkäisiä tehtäviä. Et siellä tulee tosi paljon tämmöisiä jälkiseuraamuksia, kun ikään kuin ei muisteta tehdä, ja sen tehtävähän olisi olla ikään kuin CRM tämmöinen muistuttaja, eli muistikirja tälle myyjälle tukitoimintona, ja jos ei sitä käytetä sellaiseen tarkoitukseen, niin helposti unohdetaan asioita. Kyllä. Miten Mirja, onko teidän asiakkaissa näkynyt semmoisia? No just näitä samoja asioita tulee usein, mitä jo sanottiinkin tuossa, että just että kun ne unohtuu, kun niitä ei ole kirjattu ja sen seurauksena sitten asiakas saattaa vähän närkästyä, kun jää odottamaan jotain tietoa tai puhelua, mitä on luvattu, mutta kun ei ole kirjattu, niin pahimmillaan yritetään sitten somessa tätä käydä läpi, että kun saadaan huonoa palvelua, että siitä voi tulla niin kuin isompiakin myrskyjä niin sanotusti sitten. Ja yksi, mikä on tullut esille usein, on se, että sitten jos jäädään lomille tai tulee sairaslomia, niin tuuraajalla ei olekaan sitä tietoa, koska se on ollut siellä myyjällä, niin se aiheuttaa sitten taas uudet haasteet ja ongelmat, kun ei kellään ole taaskaan sitä kokonaisvaltaista näkyvyyttä sinne asiakkaan dataan, kun se on puutteellista. Se on just näin. Ja tuohan on oikeastaan se yksi syy siihen, että minkä takia se muistikirja on tosi huono CRM. Joo, kyllä. Että se on siellä työpöydällä tai ihan parhaimmillaan vaan myyjän päässäkin. Niin kyllä. Kellään ei ole pääsyä sinne. Kyllä. Silloin. Oliko sulla vielä joku kommentti tähän? No ei oikeastaan, koska siis kyllähän toi on, niin kuin sanot, se oli aika iso liiketoimintariskikin voi olla. Että ne on vain yhden ihmisen. Ajatellaan nyt, että tämä on
ei työpöydällä, vaan yöpöydällä tämä asia. Niin. Ja vaikka ajatellaan näin, että työntekijälle pahimmassa tapauksessa sattuu jotain tai hän lähtee pois, niin käytännössä, jos asiakastieto ei ole relevantti, niin se ei oikeastaan minkään arvoinen. Kyllä. Hyvä. No hei, sitten lähdetään seuraavalle tasolle. Nyt on käyty läpi sitä, että minkälaisia vaikutuksia myyjälle syntyy, jos CRM-data on puutteellista. Lähdetään nyt myyntijohtajan näkökulmaan. Ja ensimmäinen erityisesti Sakelle kohdistettu, että miltä myyntijohtajan arki näyttää silloin, jos CRM-data ei ole mintissä, jos siellä on puutteita? Miltä se näyttää? Niin. No kyllähän se on sama kuin suunnistaisi sumussa ilman kompassia, että käytännössä ajantasainen CRM on mun mielestä koko liiketoiminnan perusta. Et myynnissä on oikeastaan 2 semmoista peruslainalaisuutta toimii, että myynti on matikkaa ja tavoite ohjaa toimintaa. Jos tämmöinen myyntijohtaja ei ikään kuin näe selkeästi sitä ikään kuin prospektoinnista vaikkapa myyntiin, että tehdäänkö me joka päivä sitä, mitä meidän pitää tehdä, jos ei se näkö ikään kuin ole selkeää, niin onhan se tekeminenkin aika ennustaminen vaikeaa, tekemisen auttaminen vaikeaa. Siihen liittyy paljon sitä ja on haastava. Ja plus sitten se, että kun se on oikeastaan, jos se nähdä prospektoinnista, vaikka nähdä sitä tietoa, että miten paljon meillä tapahtuu päivittäin asioita, niin se on tosi vaikea ennustaa, että mennäänkö me sitä tavoitetta kohti, mitä me ollaan menossa. Ja kyllä sen on niin tässä johtamisen näkökulmasta huomannut niin monta kertaa. Ja siinä tehty virheitäkin, mutta nyt paljon opittu, että miten ne kannattaa tehdä, että ollaan oikeaan suuntaan menossa. Kyllä, just näin. Onko Mirjalla tähän kommentteja ja näkemyksiä? No siis aika just tuosta niin mututuntumalla johtamisesta, niin eihän se ole silloin johtamista, jos siellä ei ole sitä kunnossa. Et silloin pahimmillaan justiin menee sitten resurssejakin vääriin paikkoihin, kun arvellaan, että tämä on hyvä kauppa ja tämä on heikompi kauppa, ja se voikin olla toisinpäin. Niin aika samoissa ajatuksissa kyllä. Kyllä. Kvartaalin tai kuukauden tai mikä missäkin organisaatiossa on se jakso, missä myyntiä seurataan, niin tulos otetaan aina yhtä yllättyneenä vastaan ja lähdetään jännittämään sitten seuraavaa tuloskautta. Ja on se oikeastaan, siinä on semmoinen näkökulma vielä kanssa, että ajatellaan nyt, otetaan tämä liiketoimintariskin näkökulma tavallaan tai työpaikkatekijän lähtemisen näkökulma. Että jos ajatellaan, että mietit, että sä oot uusi työntekijä talossa ja sulle annetaan vanhain työntekijöiden keissiä ikään kuin hoitoon. Kyllä. Ja sulle ei ole minkäännäköistä läpinäkyvyyttä, että mitä siellä on tehty tai puhuttu, niin se on aivan hirveä iso työ niin lähteä jollakin tavalla saamaan selviä, että mitä siellä on ylipäätään tapahtunut. On. Jolloin tavallaan se on niin kuin haastava, plus sitten yrityksen näkökulmastakin se tarkoittaa sitä, että jos ne on siellä palatakseen siihen niin sanotun tupakkaaskin pohjassa ne tietyt jutut, niin se ennustettavuuskin on vaikea, se asiakkuuden arvo on niin kuin haastava määrittää. Kyllä. Hyvä. Entä mitä sitten, että minkä tyyppisistä asioista joutuu tekemään päätöksiä fiilispohjalta tai miltä se tuntuu tehdä? Tämä liittyy hirveästi tuohon samaan teemaan, mutta että minkälaista se on sitten, kun joutuu tekemään päätöksiä fiilispohjalta? No henkilökohtaisesti näin kokemusta, että onhan se siis semmoinen epävarmuus on tosi niin kuin, ehkä lieväkin ilmaisu ja epävarmuus ja oikeastaan semmoinen, se on tosi kuluttavaa, kun sulla ei oikein selkeää näkyvyyttä siihen. Kyllä. Ja kyllä se niin kuin aika paljon ylimääräisiä kaloreita vie, kun joutuu itse tekemään paljon taustatyötä, kun sä et saa sieltä CRM:stä sitä tukea siihen johtamiseen, mikä pitäisi. Kyllä. Ensimmäisenä vuotina sanotaan, että kun ne virheet tehdään, niin nyt ikään kuin työ on sen kautta paljon helpompaa, kun tietää, että mikä on ikään kuin oleellista tietoa johtamisen kannalta, jotta me pystytään päivittäin vaatia sitä, joka auttaa taas mua tekemään parempia päätöksiä. Kyllä, just näin. Hyvä. No hei, lähdetään sitten vielä enemmän tähän päivän teemaan vielä siihen, että kyseessä on kuitenkin vahvasti kaupallinen webinaari, niin tuodaan tähän nyt sitten tätä muun talkinkin näkökulmaa ennen kuin mennään vielä Pipedriveen. Niin erityisesti Sakelle, että mitä sitten, kun
yhdistetään puheludataa CRM:ään, jos puhutaan vaikka niin kuin meidän Airista ja meidän Muuntalk mobiilista, että kun ne yhdistetään CRM-dataan ja saadaan sitä tietoa liikuteltua automaattisesti, mitä silloin tapahtuu? Miten se näkyy arjessa? No ensinnäkin jos mietitään tavallaan, että miten yksilöä, mikä tuo Airi on, Airihan on siis tietyllä tavalla muistikirja yhtä lailla kuin CRM, se muuttaa puhelukeskustelun äänen siis tekstiksi. Niin se yksi käytännön hyöty itselliselle käyttäjälle on tietenkin se, että hän saa ikään kuin puhelun jälkeen tiedon, että mitä hän on sopinut ja puhunut asiasta, niin milloin tahansa ikään kuin tarkasteltavaksi. Joka on tavallaan, että jos paljon hoitaa asiakasta tai myyntipuhelua, sulla on tosi nätti tsekata, että hetkinen, mitä mä itse asiassa puhuinkaan tai sovin tämän kyseisen henkilön kanssa. No nyt miten se tulee sitten hänen avuksiin, toisena muotona on sitten se, että kun yrityksissä on vaatimuksia, kaikkea sitä kyllä käytännössä arjessa tee, mutta vaatimuksen, että pitäisi ikään kuin asiakaskommunikaatio dokumentoida siinä asiakaskortille, mitä on sovittu ja puhuttu. Nyt nämä puhelut tahtoo helposti jäädä, koska se on ikään kuin semmoinen niin sanottu pakollinen paha. Saatetaan olla vaikkapa auton ääressä tai ajaessa tai mitä vaan, niin ne jää dokumentoimatta, jolloin tavallaan se tulee näitä heijastevaikutuksia, mistä aikaisemmin puhuttiin. No nyt kun pystytään tämä tämä tiivistelmä, puhelusta tehtävä tiivistelmä, eli siis tiivistelmä ja litteraatioero on siis se, että tiivistelmä tiivistää oleelliset ikään kuin puhelimesta ja litteraatio tekee sanasta sanaan ikään kuin muistion. Meillä taas, kun se on tiivistelmä, viedään sinne asiakaskortille automaattisesti, niin se on jo yksi käytännön hyöty tälle käyttäjälle, että hän saa suoraan tiedon sinne, mutta myös sitten jälkeenpäin hän pystyy tosiaan tarkastamaan. Se on myös tämä automaattinen tietojen vienti on itse asiassa koko organisaation hyöty. No miten tätä dataa voidaan sitten hyödyntää myöhemmin on esimerkiksi, mitä mä teen käytännössä on sitä, että kun näistä tiivistelmää, kun aletaan tekemään analysointia yrityksille, niin voidaan saada vaikkapa tietoa siitä, että hei, minkälaisia asioita meiltä kysytään ja kuinka paljon niitä kysytään. Ja mikä ikään kuin yhdistää vaikkapa onnistuneita puukkipuheluita tai miksi me saadaan tai ei saada kauppaa tai kaiken näköistä dataa, jolla voidaan rikastaa ja rikastaa yrityksen niin kuin tietoa ja liiketoiminnan kyvykkyyksiä ja saada ikään kuin yksilöiden onnistuminen koko organisaation kyvykkyydeksi. Mäkin esimerkiksi tuossa analysoin meidän myyjien yleisesti puheluita. Me saatiin tosi nätti tieto siitä, että mikä on ikään kuin onnistuneen puukkauksen kaava, jolla pystytään saada ikään kuin kaikkia yksilöitä kehitettyä sen kautta. Just näin. Eli siitä, ja sieltä saattaa tulla vaikka dataa, mikä on aikaisemmin ollut pimennossa, että yritykseen kun soitetaan ja kysytään jotain yksittäistä tiettyä asiaa, niin jos siellä on useampi asian käsittelytä, niitä harvoin kirjataan, että tätä asiaa kysytään meitä 10 kertaa, niin sieltä voi löytyä yhtäkkiä ihan uusia liiketoiminnan malleja, tai hetkinen, että hei, meidän kannattaa alkaa tarjoaa asiakkaalle tämmöistä, kun sitä kysytään näin ja näin paljon. Yhtäkkiä tavallaan se data onkin semmoinen niin kuin kraalinmalja, mistä pystyy ammentamaan vaikka millä tavalla. Kyllä. Tosi hyviä nostoja ja myös varmasti tietysti just se, että kun puhuttiin siitä, että kuin inhottavaa on ottaa hoitoon semmoinen keissi, missä ei ole sitä tietoa tallessa, niin myös se, että tavallaan kitta siitä, että jos ihminen vaihtuu talon sisällä, niin vähenee huomattavasti. On se ja sitten aika tyypillistä on esimerkiksi asiat, kun soittaa esimerkiksi yritykseen ja semmoinen tyypillinen, että mä juttelin jonkun teidän kanssa viikko sitten, niin yleensä mitä se tarkoittaa on sitten, että alkaa sisäinen Slack tai WhatsApp-rinki, että kuka tätä asiakasta on palvellut, joka tarkoittaa, että sen seurauksena aika moni ihminen ikään kuin heiluu, kun ei ole selkeää näkyvyyttä oikein mistään. No nyt tämä data yhtäkkiä mahdollistaa ja tämä integraatio Pipedrivinkin mahdollistaa, että me nähdään, että hei, tämä on sisäänpäin tullut puhelu, tämän meidän tehtävän on hoitanut tämä henkilö ja te olette itse asiassa puhunut tällaista asioista. Mikä vaikuttaa suoraan itse asiassa asiakaskokemukseen, kun asiakas saa nopeamman ja sujuvamman palvelun, mutta myös työntekijäkokemukseen, kun ei tarvitse niin kauan käyttää aikaa ja energiaa siihen ikään kuin tehtävän hoitamiseen. Kyllä. Just näin. No Mirjalle vielä semmoinen täkyy tähän, että tuleeko sulla mieleen muita asioita kuin tämä puheludata, jota pystytään tuomaan automaattisesti Pipedriveen ja sillä tavalla helpottaa sitä arjen johtamista? No siis
kaikki ansakkin erilaiset integraatiot noihin järjestelmiin, jotka tuovat sitä dataa sinne asiakastietojen alle. Et just tämmöiset muistiinpano-ohjelmistot, jotka suoltaa suoraan just samanlaisia niin kuin tiivistelmiä niistä palavereista, että pääsee heti lukea ja katsoa, mitä siellä on keskusteltu, mistä siellä on päätetty, kenen kanssa. Ihan samalla lailla kuin näissä puheluissa, niin se nopeuttaa sitä niin kuin asiakkuuden hoitoa. Ja raportointin kannalta yksi aika uusi juttu Pipedrivea, kun miettii, on se, että kun sinne saadaan sähköpostit ja kalenteritkin tietenkin integroitua, jos on Outlookia tai Googlea, niin nykyään siellä pystyy päättämään, että sähköpostitkin olisi aktiviteetteina, minkä seurauksena se näkyy sitten myös raportoinnissa eri tavalla kuin ennen, jolloin voidaan seurata justiin tätä myyjänkin aktiivisuutta sen lisäksi, että mitä siellä on tehty, mutta kuinka paljon myyjä on tehnyt eri toimenpiteitä, jos näitä on esimerkiksi tehty tavoitteisiin. Niin tämmöisiä tulee heti ekana mieleen, millä pystyy johtamaan sitä myyntiä, mutta myös myyjä pystyy seuraamaan sitten sitä omaa toimintaa myös. Kyllä. Jos ajattelee, niin tavallaan yrityksen tärkein resurssi on itse asiassa aika. Ja jos mietitään että niin kuin mikä automatisaation ikään kuin tämmöistä integraatiota tehtävä on se, niin on ikään kuin mahdollistaa sen tärkeimmän resurssin eri ajan mahdollisimman hyödyllinen käyttö. Ja sehän liittyy näihin just mitä sanoit, näitä esimerkkejä ja kaikkeen muuhun, ja jolloin ikään kuin aikaa vapautua siihen inhimilliseen kohtaamiseen, mutta myös sitten niin kuin muuhun ikään kuin tärkeän tekemiseen, ikään kuin, mikä vie häntä. Ei tarvitse aina olla etsimässä sitä tietoa etsimällä, koska se näkyy heti, kun sä menet asiakkaan kortin alle, niin siellä näkyy. Kyllä. Tähän on muuten hyvä ottaa se yksi kuva, mikä mun mielestä kuvaa, ja ei mennä siihen hirveän syvälle, mutta tämä on itse asiassa kellä tahansa löydettävissä Googlea, kun kirjoittaa tuon palvelustrateginen arvoketju. Tämä on Hesketin ja muita. Vanha itse asiassa tämmöinen tutkimus, mikä on tehty. Mutta tämän yksi sanoma on se, että kun tarjoat ihmiselle ikään kuin onnistuneen työkalun avaimet, eli kun annat mahdollisuuden onnistua, niin työntekijä kyllä pitää huolen asiakkaista. Ja sen seurauksena sillä on suora korrelaatio yrityksen liikevaihtoon tutkitusti jopa 16%. Ja tämähän nyt käy aika lailla helpostikin maalaisjärkeen tämä malli, että mahdollistetaan se onnistuminen, vähennetään ikään kuin turhaa työtä ja mahdollistetaan se tekeminen ikään kuin mielekkäissä asioissa, niin asiakkaasta kyllä pidetään huoli ja se kyllä sataa viime kädessä niin kuin kaikkien laarista. Kyllä. Ja onhan sitä nähty myös, että kyllä parhaat työntekijät haluaa hakeutua semmoisiin firmoihin, missä annetaan onnistumisen mahdollisuudet. Kyllä. Ja työkalut on yksi aika iso kriittinen juttu siellä. Kyllä. Hyvä. Hei, otetaan tässä vaiheessa, me tehtiin valmiiksi tämmöinen Pipedrive Moontalk-integraatiovideo. Se kestää suurin piirtein minuutin, niin kurkataan se läpi nyt tässä vaiheessa. Puhelun saapuessa näytetään Pipedrivesta asiakastieto pop-up-notifikaatiossa. Puhelun jälkeen voit tarkastella siitä syntynyttä Airi-muistiota Moontalk-mobiilisovelluksen kontaktikortin kautta. Mikäli Airi-ikoni on keltainen, on puhelusta syntynyt muistio, mutta sitä ei ole välitetty rajapinnan kautta taustajärjestelmään, eli esimerkiksi Pipedriveen. Voit lähettää muistion integroituun järjestelmään klikkaamalla keltaista Airi-ikonia, jolloin applikaatio varmistaa vielä tietuen lähettämisen. Kun muistio on lähetetty, Airi-ikoni muuttuu vihreäksi. Lähetyksen jälkeen muistio löytyy integroidusta järjestelmästä asiakaskortilta puhelutapahtuman yhteydestä. Asiakaskortille tallentuu integraation kautta myös logitieto jokaisesta asiakkaan kanssa käydystä puhelinkeskustelusta, oli kyseessä sitten soitettu tai vastattu puhelu. Moontalk-mobiilisovelluksesta voit hallita Airi-muistioiden lähetystä rajapintojen kautta taustajärjestelmiin. Mikäli haluat, muistiot voidaan lähettää jokaisesta puhelusta automaattisesti, jolloin lähetystä ei tarvitse tehdä manuaalisesti. Semmoinen tuossa lyhyt tiivistelmä siitä, että mitä ominaisuuksia muun muassa tästä integraatiosta löytyy ja mitä näitä järjestelmiä yhdistelemällä saadaan aikaan. Tuo toki pintaraapasu noin minuutissa, että jos teillä on Pipedrivea käytössä ja Moontalkia käytössä tai haluaa ottaa näitä yhdessä käyttöön, niin toki hyvä keskustella tarkemmin, että
miten se sitten teidän use caseen sopii ja mitä kaikkia sieltä löytyy. Mutta hyvä, meillä on vielä 5 minuuttia kalenteroitua aikaa jäljellä, niin tähän väliin, jos on kysymyksiä, niitä otetaan oikein mielellään vastaan. Nyt on hyviä asiantuntijoita vastaamaan nouseviin kysymyksiin. Chatti on auki ja niitä voi sinne kirjoitella. Sillä aikaa, kun odotellaan, että tuleeko chattiin kysymyksiä, niin jos joku haluaa lähteä automatisoimaan nyt puheludatan kirjaamista CRM, niin mitkä on semmoisia ensimmäisiä askeleita? Mirja, miten teidän päästä? Saatko uudestaan, anteeksi? Niin, että jos joku haluaa lähteä automatisoimaan Pipedriven puheludatan keräämistä, niin mitkä on ensimmäisiä askeleita teidän päästä? No, meidän päästä olisi se, että kannattaa ottaa yhteyttä, sovitaan tapaaminen ja käydään läpi sitä teidän tarvetta, että mikä siellä on ja minkälaista dataa te haluatte niin tuoda sinne Pipedriven päähän. Siitähän se lähtee, että katsotaan, että mitä siellä on, miten se toimii, hoidetaan ja sen jälkeen lähdetään katsomaan sitä, että miten me saataisiin onnistumaan integraatiot sieltä. Et jos on mun Talk käytössä, niin sittenhän se on helppoa. Sitten otetaan yhteyttä ja laitetaan homma vaan pelittämään. Ja jos ei ole, niin sitten otetaan yhteyttä ja jatketaan keskusteluja siitä. Kyllä. Ja hei Mirja, sä voisit laittaa, sulla oli kalenterilinkki, että jos joku haluaa Pipedriven käyttöön ottaa käyttämiseen jeesiä, niin sulta pystyy varailemaan aikaa. Miten Sakke meidän päästä? No, aika samanlainen. Joo. Ottaa yhteyttä, että mikä on, ja se lähdetään yleensä miettimään, että missä ollaan. Ensinnäkin se, että pidetään tapaaminen ja katsotaan, missä ollaan ja mihin ollaan menossa. Ja minkälaisia tavoitteita tulevaisuudelle on ylipäätään kehityksen, olipa se asiakaspalvelun tai myynnin kehittämisen, ja sen jälkeen katsotaan, että miten sinne päästäisiin. Ja se on yleensä yhteinen matka meillekin että niin katsotaan, me yhdessä tätä tehdään. Että ei mekään voida auttaa asiakasta ilman heitä ja heidän asiantuntemusta ikään kuin ja muita. Kyllä. Ottaa yhteyttä. Hyvä. No hei, siellä on tullut ensimmäiset kysymykset. Otetaan vaikka ensin tuo Annen kysymys, että mitä GDPR tulee huomioon ja Airissa? No tietenkin se, että asiakkaalle pitää ilmoittaa, jos tehdään tämmöisiä niin kuin tiivistelypuhelussa. Suositus meillä on se, että jos näitä käytetään yrityksen ikään kuin kyvykkyyden parantamiseen, niin asiakkaalle pitäisi ilmoittaa tässä puhelussa. Kyllä. Sitten täällä on toinen myös kysymys tullut Idalta, että minkälaista raportiikkaa tarkalleen ottaen saa? Vähän kisuttelit siinä raportiikkapuolta. No sehän on käytännössä sen jälkeen, kun alkaa puheludataa tulla yritykseen, niin sehän on käytännössä niin kuin enemmän luovuudesta kiinni kuin mitä se mahdollistaa. Mutta meillä esimerkiksi on se, että miten me on käytetty, että miksi me myyjät, kun soittaa vaikkapa puukkipuheluita, niin miksi me saadaan puheluita, miksi me ei saada puheluita. Se voidaan katsoa, että milloin asiakkaalle kannattaa soittaa, mikä on onnistuneen puukkauksen kaava esimerkiksi. Sieltä voi saada dataa vaikkapa asiakastyytyväisyydestä. Se on NPS itse asiassa huomattavasti laajempi tapa tehdä tuommoinen puhelukeskustelut suoraan niin kuin asiakastyytyväisyyden mittaukseen. Sieltä voidaan saada esimerkiksi puhelussa nousevia teemoja, mitä sieltä nousee. Tai jos esimerkiksi eräs asiakkaan kanssa, joka oli kiinnostunut tietämään ikään kuin heidän myyjien, että puhutaanko tietystä asioista vaikka malleista. Että vaikka me ei nyt suoraan yksittäistä myyjää katsottaisikaan tai siihen liittyy tiettyjä vaateita, mutta siis se, että katsotaan yleisesti nouseeko kaikista generoimatta se myydään, kuinka paljon näistä vaikka puhutaan. Ja Kyllä. Käytännössä sitä voidaan tosi laajasti käyttää niin kuin miten vaan luovuus on, koska se tieto on ikään kuin siellä loppujalostamista varten ja luovuus rajana. Niin, ehkä tiivistäisin sen sillä, että se mitä aikaisemmin on paljon saatu, niin on tämmöinen numeropohjainen, että kuinka paljon on tehty mitäkin aktiviteetteja ja tämän tyyppistä niin kuin numeropohjasta.
Ja siihen kun yhdistetään AIRI-puheluiden sisällön analysointiin, niin päästään vähän syvemmälle siihen tietoon. Laadulliseen tietoon. Joo, Niin, se, Laadulliseen. kyllä. joo. Kyllä. No sitten siellä on tullut tarkentava kysymys vielä palvelun laskutuksen peruste, henkilö per kuukausi vai mitä? Oletan, että liittyy AIRIin. No se on käyttäjäkohtainen. Joo. Se on käyttäjäkohtainen meille, eli montako lisenssiä on, niin sen mukaan menee se käyttäjäperusteinen laskutus. Käyttäjäkohtainen kuukausimaksu. Kyllä näin. Hyvä. Mä lisäsin tuon linkin tuonne chattiin, jos joku haluaa aloittaa keskustelemaan Pipedrive ja Moontalkin konnektorin yhdistämisestä, niin voi varata hyvin aikaa tuon kalenterilinkin kautta sitten. Kyllä, loistohomma. Ja Tai laittaa sähköpostia mirja@saasut.fi. loistohomma. Ja muhun ja Sakkeen voi kans olla ilman muuta yhteydessä ja myös myynti@moontalk.com palvelee aina. Kyllä. Ja jos mitä tahansa tulee niin kuin kysymyksiä tähän liittyen, olipa se sitten näihin aikaisempiin esitettyihin kysymyksiin tai muihin, niin mielellään vastataan. Joo, kyllä. Ja Kyllä. ollaan päästy tänään hienon mielenkiintoisen asian äärelle. Tästä varmasti tullaan käymään keskusteluja vielä myös paljon syksyn aikana ja kesäkin aikana. Mutta hieno homma, että olitte linjoilla. Kiitos kaikille paikalla olleille. Kiitos Sakke. Kiitos. Kiitos Mirja, oli tosi mahtavaa, että saatiin sut mukaan. Ja Kiitos. oikein hyvää kesää kaikille.